Huomenta, se olisi maanantai-aamu. Tässä on tekemässä lähtöä töihin. Pikkuhiljaa äsken heräsin. Tai oltaisi nyt jo 40 minuuttia, 50 minuuttia kun heräsin. Aamupalalle rupeamassa. Mä en olisi tältä päivältä kuvaisi noin tämän päivän syömiset. Jos jotain kiinnostaa, että mitä tulee tälleen peruspäivinä syötyyn. Niin tämä on aika lailla se kaava. Elikkäs sieltä löytyy puuro, rotskuvanukas. Käännetäänpäs kamera toisinpäin. Rotskuvanukas, monivitamiinijuoma, puuro. 70 grammaa kaurahiutaleita, 400 grammaa maitoa, 7 grammaa suolaa ja 2 kokonaista kananmunaa. Kaikki vaan sekaisin. Sitten tuosta löytyy 5 omega-3:sta, 150 mikronia D-vitamiinia, 2 puranaa, verenpainelääkkeet ja rimaspaan. Semmonen aamupala. Aika lailla samanlaista aamupalaa tulee syötyä melkein aina. Kaurahiutaleita ja sitä myöten maidon ja suolen määrä vähän vaihtelee, mutta muuten aamupala näyttää aika lailla tuolta. Tää olisi nyt sit lounasaika ja tässä olisi tää minun herkullinen lounas. Jauhelihaa ja riisiä. 5 päivää viikossa se tulee syötyä tämmöisessä paikassa. Eli autossa. Maisemat välillä vähän vaihtelee. Tällä kertaa on Orionin lääketehtaan pihassa. Ruokajuomaksi sokeritonta mekistä. Niinku todellinen ikiteini. Kuuluukin juo. Ruuassa on tosiaan 250 grammaa naudan jauhelihaa ja 70 grammaa riisiä. Me laita sitten tossa iltaruoan jälkeen noin kaikkien ruokien makrot vielä näkyviä päiväkalori. Näkee nekin sit sieltä. Kello on 10 ja nyt me ala syömään. No ja se olisi kello suunnilleen 2 ja tossa näkyy seuraava ruoka. Tää välipala tulee yleensä syötyä tommosena tai juotua. Nähän nestemäisenä, no joskus kiinteänäkin ruokana, mutta nyt on pitkään ottanut tommosena nestemäisenä. Tuosta menen ajaa kotia ajaessa yleensä juontaa sitten tässä, just kun on lähdössä kotia, mutta töistä. Nyt sit kotiin päiväunet ja seuraava ruoka onkin sitten saali ja edeltävä laturi. Ja sitten kun on päiväunet nukuttu, niin on aika seuraava ateria, eli treenilaturi. Siinä on 100 grammaa karkkia ja shakerissa 50 grammaa supermassi pretzelia. Sitten kun nämä on tästä työnnetty suuhun, niin ajellaan salille ja sitten salijuomina menee 100 grammaa osmopurea ja 30 grammaa EAA. On lohikäärme, niin iloinen. Nyt vaalenneet ja haalenneet ovat vanhat suomutsen. Paperista tehtiin puff kai aikoinaan. Ja 1000 vuotta sitten puff jo lähti maailmaan. Ja puff tuo lohikäärme, niin iloinen. Kai eksy kerran kaupunkiin oli sumu hirmuinen. Puff ei lentää voinut. Niin löysi sen, tuo pihan poika pikkuinen, joka myös on iloinen. Hän vanhan lohikäärmeen korjas kumiliimallaan. Langat taittoi paikoilleen ja sai sen nauramaan. Ja ilmaa siitä noustiin, se johti seikkailuun. Kumpainenkin unohti jo aivan kaiken muun.
linnoistaan. Nyt katselivat kummissaan, kuka lentää matkallaan. Laivan meri rosvon myös kauhistui, kun tulta syösten kirastaan, sille puffain huusi. Hoi! Lohikäärmeet lentää, mutta pojat varttuvat. Leikin aika loppuu, työhön pojat tarttuvat. Vanhan lohikäärmeen joku saattaa unohtaa. Se aivan yksin rannalla näin poikaa odottaa. Vaan puff nyt lohikäärme on entinen. On pudonneet ja kadonneet kaikki suuret suomut sen. Puff nyt piilossansa sua odottaa. Jos sä ylät sen ja korjaat sen, joku jälleen lentää saa. No ja siinä näkyy sitten salin jälkeinen ruoka, mikä on samalla päivän viimeinen ruoka. Siinä on 400 grammaa perunaa ja 250 grammaa naudanjauhelihaa. Ja iltaruoka vaihtelee aika paljon. Nyt se on aika pitkään ollut perunaa ja lihaa ja tai sitten perunaa ja jotain lihaa, joko kanaa tai possua tai nautaa. Välillä se on aina jotakin muuta. Makrot pysyy suunnilleen samana. Ja sitten siihen päälle vähän magnesiumia ja sinkkiä ja pari puranaa ja monivitamiinijuomaa. Tuolta koneelta näkyyköhän tässä. Näkyy nuo päivä ruokien makrot ja kalorit ja sieltä kokonais makrot. Tänään tuli 285 grammaa protskuu, 425 hiilaria, 81 rasvaa ja kaloreita tuommoinen 3600. Vähän tuosta iltapalasta riippuu, että mitä minäkin päivänä on, niin nämä treenipäivän kalorit on siinä 3400-3600. Lepopäivinä sitten nuo treenijuomat vaihtuu yhdeksi ateriaksi. Silloin kalorit on jonkun 400 kaloria pienemmät ja hiilaria on suunnilleen 100 grammaa vähemmän. Ja näitä päiviä on sitten se 5,5 päivää. 1,5 päivää on sitten korkeimmilla kaloreilla. Viis, mä olen.
viikon treenit tehty. Ja ihan hyvin noin taas meni. Eilen oli vähän tiukkaa to viimeisen penkkisarjan kanssa ja kyykkysarja oli kans melkoisen tiukka. Toi kyykky vähän tommonen, kun me kyykkään tuolla tekniikalla niinku mulla olisi siteet jalassa, vaikka mulla ei olekaan siteitä jalassa. Se on vähän raskasta. Mutta maanantaina tosiaan olisi tarkoitus yrittää lyödä noin siteet takaisin jalkaan. Toivottavasti se onnistuu. Tässä olisi 9 viikkoa kisoihin ja kyllä se aika pitäisi melkein siteillä kyykätä, jos meinaa siteillä kisoissa kyykätä. Toki sekin vaihtoehto on, että ollaan harjoitella tuota paljainpolvin kyykkäämistä ja kyykkään kisoissa paljainpolvin, mutta paljon mieluummin tekisin siteillä, niin olisi mahdollisuus tuota omaa edellistä tulosta parantaa. Olisi tosiaan viikonloppu ja pikkusen pitäisi tässä remppailla tätä alakertaa ja vähän laitella tuota pihaa ja vähän kaiken näköistä pikkupuuhaa olisi. Siinähän tuota oli jääkaappia ja pöytälevyä ja yläkaappia ja hellaa ja mikroja, kangasta. Kaikki on ihan missä sattuu, mutta koitetaan saada ne jossain vaiheessa paikalle. Näkee millainen tästäkin tulee. Sen näköinen siitä keittiöstä nyt sitten tuli. Kai siinä on kaikki oleellinen. Jääkaappia, uunia, liesiä, vähän säilytystilaa ja mikroaaltouuni. Kahvinkeitintä ei kuulemma tarvi laittaa, kun Joonasen Jukka. Muuten täällä on vielä pikkusen sotkusta. Täytyy siivoilla. Työpöytä on vähän tyhjän näköinen, kun siitä lähti tietokone ja näyttö pois, mutta siihen tulee vielä yksi näyttö tilalle. Pääsee siinä työskentelemään. Että semmonen viikko oli tällä kertaa. Nyt olisi sunnuntai. Tuossa just editoin tätä viikon videota. Ja vähän tosiaan eilen tuli tehtiin tuota remonttia. Ja sain tuon keittiö ihan hyvälle mallille. Et vielä tuolla alakerrassa täytyy siivota, mutta muuten se alkaisi olla ihan hyvä. Pääsee sitten asukas sinne asumaan. Tosiaan tämän toimistonkin siirsi. Niin kuin näkyy tuossa, että siellä alhaalta puuttuu siitä pöydältä nuo näytöt, niin nyt ne on tässä yläkerrassa tähän vierashuoneeseen siirsin, että pääsen sitten rauhassa tänne koneelle aina istumaan, kun huvittaa, vaikka alas en pääsiskään. Ennen laitettiin myös tuo poreallas tuohon pihalle ja nyt se on varmaan yöaikana lämmennyt niin paljon, että tänä iltana pääsee altaaseen kyllimään. Ihan ok viikko. Vielä sen verran pitää palata tuonne treeneihin, että tuo perjantai 2.80 veto, niin siihen on kyllä erittäin tyytyväinen, että se tuli ja tuli vielä ihan hyvin. Että vähän jännitti, että noinkaan se tulee, mutta hyvin se sieltä tuli. 3 viikon päästä pitäisi sitten 2.90 vetää. Toivottavasti se liikkuu samalla tavalla. Niin sitten voisi hyvin olla mahdollista, että tuonne kisoihin saataisiin se yli 300 vetoa. Ja kyllä ehdottomasti pitäisi saada, että saisi sitä YT:tä ylöspäin. Mutta eipä tässä muuta. Lopetellaan tämän viikon video tähän. Ensi viikon videolle laitan ainakin ruokapreppiä ton treenin lisäksi. Katsotaan mitä muuta. Jos tykkäsit, painappa joku ylöspäin ja pistä kanava seurantaan.